anaerobinen kestävyys tarkoittaa lihasten kykyä työskennellä ilman happea. Rasituksen kasvaessa energiaa vapautetaan lihassolujen käyttöön entistä enemmän anaerobisesti, jonka seurauksena lihaksiin muodostuu maitohappoa eli laktaattia ja lihas happamoituu. Happamoituminen haittaa lihasten voimantuottoa ja nopeuttaa lihasten väsymistä. Anaerobista kestävyyttä tarvitaan nopeassa ja voimakkaassa lihastyössä, kuten maalisuoran loppukirissä. Anaerobinen kestävyysharjoittelu tehostaa lihassolujen energia-aineenvaihduntaa ja totuttaa lihakset työskentelemään tehokkaasti, vaikka lihaksen happamuus lisääntyy. Anaerobinen kestävyysharjoittelu ei kuulu peruskuntokaudelle, se aloitetaan vasta kun hevosen peruskunto on riittävällä tasolla. Maitohapon kertyminen lihaksiin voi yllättää kokeneemmankin kilpahevosen. Se häiritsee lihasten toimintaa ja hevosen vauhti hidastuu nopeasti. Hevonen voi myös uupua täysin. Anaerobiset harjoitteet ovat aina lajityypillisiä. Ravihevosille tyypillisiä anaerobisia harjoitteita ovat muun muassa hiitit ja erilaiset korkeatehoiset intervalliharjoitukset. Ravihevosen anaerobista kestävyyttä kehittävät kilpavauhtiset vedot, joiden kesto on muutamista sekunneista pariin minuuttiin. Kuvassa on harjoitus, jossa on 5 kovavauhtista vetoa hiittisuoralla. Käyrään merkityt luvut kuvaavat veren maitohappopitoisuutta. Kuvasta nähdään myös, että maitohapon poistuminen elimistöstä nopeutuu, kun hevonen jälkiverrytellään huolella. Ravaavan hevosen lihaksissa veri virtaa nopeammin ja poistaa lihaksiin kertynyttä maitohappoa tehokkaammin kuin hevosen seisoessa paikallaan. Maitohapon poistumiseen lihaksista kuluu sitä kauemmin, mitä korkeammalle sen pitoisuus on noussut. Jos hevonen ei malta jälkiverryttelyn aikana ravata rauhallisesti, on parempi kävellä, sillä uutta maitohappoa ei saa enää muodostua. Anaerobisten harjoitteiden kokonaisrasitus on korkea, joten hevosen hyvinvoinnin ja sen suorituskyvyn kehittymisen kannalta on erityisen tärkeää, että hevoselle annetaan riittävästi aikaa lepoon ja palautumiseen ennen seuraavaa harjoitusta tai kilpailua.